Hei, haluatko tietää, mikä on taidepäiväkirja ja mihin ja miten sitä voi käyttää ja kenelle se aivan erityisesti sopii? Mä spoilaan tässä vaiheessa jo sen verran, että taidepäiväkirja on siitä just aivan ällistyttävä asia, että siitä on yhtä paljon iloa oikeastaan, olitpa sitten aivan aloittelija tai jo vaikka pidemmälle ehtinyt maalari. Se on mun mielestä paras ja lempein ja jotenkin niin kuin matalimman kynnyksen tapa aloittaa kuvataideharrastus ja toisaalta sitten myöhemmin tulla ihan oikeaksi taiteilijaksi. Rakentaa esimerkiksi taiteilija-identiteettiä ja omaa tyyliä ja suunnitella vaikkapa näyttelyitä. Aloitetaan siis ihan kohta siitä, että mikä se taidepäiväkirja on, mutta kannattaa katsoa tämä video loppuun asti, koska lopuksi mä kerron siitä, miten sä voit päästä parhaiten tuumasta toimeen ja aloittaa inspiroivan ja monella tavalla palkitsevan taidepäiväkirjailun. Ei ole itse asiassa ihan helppoa määritellä, mikä on taidepäiväkirja, sillä taidepäiväkirjoja tehdään niin monista lähtökohdista ja monenlaisiin tarpeisiin. Jotta saisi itse siitä taidepäiväkirjailusta itselleen mahdollisimman paljon hyötyä ja iloa, voi olla hyvä tulla tietoiseksi näistä eri mahdollisuuksista. No, taidepäiväkirjat on ensinnäkin yksi visuaalisten päiväkirjojen ikään kuin alalaji. Silloin kun just se päiväkirjamaisuus on siinä taidepäiväkirjassa se olennaisin piirre, niin niillä voi käytännössä olla tavallaan yhtymäkohtia vaikkapa erilaisia kalenterituunailuihin ja bullet journalingiin ja sen tyyppisiin juttuihin, joissa myös se esteettisyys on usein tärkeää. Ja näille kaikille on tyypillistä just se pyrkimys sen oman elämän jäsentämiseen ja dokumentoimiseen niin, että se lopputulos on myös esteettisesti kaunis. No sitten itse asiassa ehkä valtaosassa tapauksista, jos sä vaan googletat taidepäiväkirja, niin sä törmäät sellaisiin materiaaleihin, jossa se painopiste on tavallaan sellaisessa vähän taideterapeuttisessa työskentelyssä. Ja siinä korostuu jotenkin vähän sellainen psykologinen näkökulma ja se taidepäiväkirja on semmoista itsetutkiskelua. Silloin kun se terapeuttinen puoli ikään kuin on tosi vahvasti läsnä, niin silloin hirveän usein korostetaan sitä, että ei tarvitse osata yhtään mitään ja ei ole yhtään mitään väliä, että mitä siitä sitten tulee. Ja kaikki osaa ja ei mitään stressiä. Ja ihan kaikki käy ja ei tarvii, eikä oikeastaan jotenkin pidäkään pyrkiä mihinkään kauniiseen lopputulokseen, vaan tehdä vaan jotain. Ja tähän usein sisältyy sellainen ajatus siitä, että pitää ikään kuin luopua kaikista vaatimuksista ja heittäytyä vaan tekemään intuitiivisesti. Tämä tämmöinen taideterapeuttinen lähestymistapa ja korostus on tietenkin hyvä silloin varsinkin, jos on jotain traumaattisia kokemuksia taustalla siitä, että on jotenkin joskus joku arvostellut sun tekemisiä sille ikävällä tavalla niin, että se on jäänyt mieleen tai muuten on jotenkin vaikea uskaltaa tehdä mitään tai aloittaa. Ja taiteen tekeminen vaatiikin itse asiassa tosi paljon rohkeutta ja sellaista kykyä heittäytyä tekemään kokeilemaan uusia juttuja ja kyetä kestämään sitä, että välillä tulee myös rumaa. Usein tulee rumaa ja pitää uskaltaa ottaa riskejä. Ja sitten vielä se taideterapeuttisesta näkökulmasta se taidepäiväkirjailu saattaa näyttäytyä semmoisena rentoutumisena ja semmoisena, että vietetään vähän laatuaikaa itsensä kanssa. Ja tässä ei tietenkään ole mitään pahaa, mutta sitten on hyvä muistaa sekin, että jos haluaa, että on kiinnostaa paitsi se prosessi, niin myös se lopputulos, että haluaa tehdä jotain kaunista, niin siinä ei myöskään ole mitään väärää. Ja siis ylipäätänsä se, että kiinnostaa myös se lopputulos, niin se on täysin ok. Ja kaiken kaikkiaankin sitä taidepäiväkirjaa on siis täysvapaus tehdä juuri niistä omista lähtökohdista ja tavoitteista käsin. Ja sitä voi hyvin käyttää vaikkapa unelmakarttojen tekemiseen, tai taidepäiväkirja on tehty vaikkapa kiitollisuuspäiväkirjaksi, ja se soveltuu todella hyvin vaikkapa mietiskelyn tai meditaation tai rukouksen avuksi. Mutta mua kiinnostaa taidepäiväkirjat ennen kaikkea siis ihan taiteen näkökulmasta.
Et toki mä harrastan semmoista niin kuin terapeuttistakin taidepäiväkirjailua, mutta se on mulla semmoinen niin kuin vähän sivuseikka, että mua kiinnostaa se ennen kaikkea niin kuin taiteen tekemisen välineenä. Ja mä haluan lähestyä sitä nimenomaan sieltä niin kuin kuvataiteen suunnasta. Kun lähestyy sitä taidepäiväkirjaa sitten täältä niin kuin taiteen suunnasta, niin silloin sen läheisiä sukulaisia on esimerkiksi luonnoskirjat ja taiteilijakirjat. Luonnoskirjat on aina ollut taiteilijoille semmoinen tärkeä niin kuin keino sen oman työskentelyn niin kuin kehittämiseen ja ideoimiseen ja harjoittelemiseen ja materiaalin keräämiseen ja niin edelleen. Ja sitten taas taiteilijakirjat poikkeaa olennaisesti vaikkapa nyt just luonnoskirjoista tai taidepäiväkirjoista siinä, että ne on niin kuin tavallaan tällaisia kokonaisia teoksia, niin kuin harkittuja teoksia, jotka on tarkoitettu esille pantavaksi. No kun taidepäiväkirjaa käyttää osana niin kuin semmoista taiteellista työskentelyä, niin siitä voi olla tosi monella tavalla ja moniin eri tarkoituksiin apua. Sitä voi käyttää ensinnäkin esimerkiksi taiteellisen ajattelun kehittämiseen, taiteilija-identiteetin luomiseen. Nämä on molemmat ihan todella isoja asioita, että jos haluaa tulla taiteilijaksi, niin se taiteellisen ajattelun ja taiteilija-identiteetin kehittäminen on aivan olennaisia asioita. Oikeastaan paljon tärkeämpiä vielä kuin joku tekniikoiden hallinta. Sitten sitä voi käyttää oman tyylin kehittelyyn ja etsimiseen, erilaisten uusien tekniikoiden ja välineiden kokeilemiseen ja sitten siihen siis eri tekniikoiden harjoitteluun, teosten ja sarjojen ja näyttelyiden ja muiden niin kuin ideoimiseen ja työstämiseen, oman työskentelyn dokumentoimiseen, semmoisena ikään kuin oppimispäiväkirjana ja sitten ylipäätänsä ihan vaan sen sellaisen päivittäisen tekemisen ylläpitämiseen. Mun oma matka just niinku taidepäiväkirjoihin alkoi just sieltä vähän niinku sieltä kalenteri- ja bullet journal suunnasta oikeastaan. Ja johti kyllä sitten ihan tosi nopeasti semmoiseen todella täysveriseen ja täydelliseen niinku kuvataideinnostukseen. Ja mun sitä tekemistä on niinku ihan todella leimallisesti alusta asti motivoinut todella voimakas niinku kauneuden kaipuu. Ja se taidepäiväkirja on mulle toiminut semmoisena niin kuin turvallisena kotipesänä, josta käsin mä oon voinut harjoitella sekä piirtämistä että maalaamista. Ja nykyisin se toimii semmoisena kaikista vapaimpana leikkikenttänä ja koelaboratoriona ja myös semmoisena mietiskelyn välineenä. Ja sitten mä itse asiassa ihan viime aikoina tullut tietoiseksi siitä, mun juuret on voimakkaasti niin kuin sanojen maailmassa ja kirjallisuuden maailmassa, niin mä rakastan kuvan ja sanan yhdistelmää, niin siihen tietenkin taidepäiväkirja on ihan semmoinen loistava väline. Ja sitten kun mä katselen mun niin kuin vanhoja päiväkirjoja, niin sitten mä huomaan niissä semmoisen tosi selvän niin kuin muutoksen just siinä, että ne sanat on vähentynyt kyllä ja semmoinen selittäminen on niin kuin vähentynyt. Ja sitten mä näen niissä semmoista aiempaa suurempaa vapautumista ja semmoista aiempaa suurempaa luottamusta siihen prosessiin. No sitten jos mietitään sitä, että kelle tämä touhu niin kuin ylipäätänsä sopii, niin tämä sopii siis tietenkin kaikille, jotka tuntee minkälaista vetoa johonkin visuaaliseen kalenterointiin tai päiväkirjan pitämiseen. Ja sitten se voi toimia tosiaan todella hyvänä semmoisena väylänä semmoisille, jotka tavallaan haluaisi piirtää ja maalata, mutta ei oikein uskalla edes aloittaa, niin se on todella turvallinen tapa aloittaa. On ehkä helpompaa tarttua aluksi taidepäiväkirjaan kuin ilmoittautua akvarellikurssille. Ja sitten taidepäiväkirja sopii todella hyvin sinne sen kuvataideharrastuksen alkupäähän sen takia, että siinä ei tarvita mitään kalliita välineitä eikä paljoa välineitä. Ylipäätänsä voi käyttää just kaikkea sitä, mitä sattuu olemaan. Ja senkin takia taidepäiväkirja on semmoinen rento ja kiva väline siihen alkuun varsinkin, tai siis myöhemminkin kyllä, mutta alkuun sen takia, että ei tarvitse miettiä mitään valonkestoja eikä kestävyyttä eikä yhtään mitään semmoista, mikä sitten myöhemmin tulee pohdittavaksi. No sitten tämä sopii tietenkin hirveän hyvin myös pidempään maalanneille ja varsinkin auttaa silloin, jos semmoinen niin kuin taideblokki iskee.
eikä saa niin kuin mitään aikaan, tai sitten semmoisessa vaiheessa esimerkiksi kun tuntuu, että junnaa paikallaan eikä niin kuin kaipaisi tavallaan jotain uutta, mutta ei pääse niistä vanhoista uristaan niin kuin irti. Ja sitten se on hyvä, tosiaan niin kuin mä oikeastaan sanoinkin, niin hyvä paikka testata niin kuin niitä uusia tekniikoita ja välineitä ja tehdä niistä muistiinpanoja ja sillä tavalla niin kuin oikeastaan nopeuttaa sitä omaa oppimista. Taikka sitten siellä voi todella hedelmällisesti pohtia just omia tavoitteita ja jäsentää niin kuin niitä omia ajatuksia ja tulla itse asiassa vähän vahingossakin keksineeksi jotain uutta. Ja sitten taidepäiväkirjan sivuille syntyneiden niin kuin juttujen pohjalta voi sitten niin kuin siirtyä maalaamaan myös paperille tai kankaalle, eli niiden kirjan kansien ulkopuolelle. Jos haluat sukeltaa syvemmälle taidepäiväkirjojen kiehtovaan maailmaan ja oppia ottamaan siitä mahdollisimman paljon irti, sä voit ihan kohta astua sisään oma taidekoulu ateljeehen. Ateljeen ovet aukeaa lokakuun viimeisellä viikolla 2023 ja varsinaisesti se toiminta aloitetaan marraskuun alussa. Ja sitten mä laitan, jos sä katsot tätä joskus myöhemmin tätä videota, niin mä laitan tonne alas linkin, josta sitten voit käydä katsomassa, että mikä on tällä hetkellä tilanne. Eli onko ateljeehen mahdollisuus päästä sisälle. Se ovet ei ole koko ajan auki. Ja sitten jos sä katsot nyt tätä tuoreeltaan, niin kaiken paras tapa pysyä kärryillä siitä, missä mennään, on liittyä mun kirjeystäväksi. Ja jos et vielä ole, niin mä laitan siihenkin linkin tonne tämän videon lisätietoihin. Ja mä lähetän siis kirjeystävillä tietoa heti, kun ne ovet on auki. Siellä ateljeessa siis aloitetaan hommat taidepäiväkirjakurssilla ja sillä kurssilla sä opit tietenkin kaikki, mitä tarvii niistä tarvikkeista tietää ja niistä tietenkin tärkeintä on se itse taidepäiväkirja. Ja itse asiassa viikon päästä ilmestyy video täällä ihan YouTubessa, jossa mä esittelen niitä erilaisia taidepäiväkirjavaihtoehtoja. Ja sitten myöhemmin mä linkitän sen myös tonne alas, eli jos katsot myöhemmin, niin löydät sen tuolta linkeistä. Ja sitten tietenkin kaikkien tämän tarvikejutun lisäksi, niin siellä kurssilla tietenkin tehdään sitä itse taidepäiväkirjaa. Ja sitten mä itse asiassa näytän, miten sä voit käyttää kierrätyskirjoja, tai miten sä voit esimerkiksi sitoa ihan alusta alkaen itse sen taidepäiväkirjan. No sitten mä näytän tietysti, mitä kaikkia ihania papereita ja kuvia ja semmoisia sun kannattaa kerätä. Ja sitten puhutaan ylipäätänsä semmoisesta niin kuin luovan tilan luomisesta ja siitä aloittamisesta. Ja sitten sen niin kuin säännöllisen tekemisen vaalimisesta. Ja sitten tietysti kokeillaan erilaisia piirustus- ja maalaustekniikoita, harjoitellaan. Ja siinä samassa, mikä tärkeintä, opiskellaan myös itse asiassa todella tärkeää asiaa, eli värioppia ja sommittelua. Ja sitten siis myös semmoinen kollaasityöskentely tulee sikäli tutuksi, että tutkitaan myös sitä mahdollisuutta käyttää niin kuin valmiita kuvia ja tekstejä osana sitä taidepäiväkirjatyöskentelyä. Ja ne materiaalit tulee sisältämään niin kuin videoita, tutoriaalia videoita kuin sitten tekstimuotoista materiaalia, erilaisia niin kuin työkirjoja ja niin kuin PDF-oppaita, joita voi ladata itselleen. Mutta kaikkein tärkeintä itse asiassa on, että sä pääset mukaan sinne oma taidekoulu ateljeehen, joka on aivan uudenlainen tämmöinen lämminhenkinen itse ominpäin opiskelevien taiteilijoiden yhteisö, joka kokoontuu ihan sille varatussa omassa häiriöttömässä tilassa, ei missään Facebook-ryhmässä. Ja sieltä saman katon alta löytyy siis ihan kaikki. Ja sieltä myös pääsee sitten osallistumaan taiteilijatreffeille, jotka toteutetaan. No itse asiassa tulevaisuudessa joskus myös ihan livenäkin on mahdollista niille osallistua, mutta nyt alkuun ainakin niin Zoomin välityksellä. Mutta käy katsoa tuolta nuo linkit tuolta lisätiedoista ja sitten tietenkin, jos tämä kiinnostaa sua tai tykkäät näistä videoista, niin paina peukkua ja ota tämä kanava tilaukseen. Ja viikon päästä ilmestyy siis se video, jossa mä esittelen erilaisia taidepäiväkirjan vaihtoehtoja. Nähdään viimeistään siellä. Moikka!